Päivää, että pätkähti. Täällä taas joulupukin nokkauni uutiset ja Vertteli Tonttu, eli minä. Täällä ollaan joulupukikammarissa nyt napapiirillä pikkusen reenattu. Minun piti näitä uutisia teille tulla, mutta on niin. Meni tämän reenauksen puolelle tuossa uutisista sen verran, että kylläpäs. Pikkusen jo 200-vuotiaista tonttua alkaa hengästyttää, vaikka nuori onkin kyllä sillä lailla. Semmonen uutinen tällä kertaa, että porot oli tuossa stratosfäärissä ollut pikku harjoitusringillä, niin siellä oli kaveri tullut lapa pystyssä vastaan ja minä sitä kuuntelin sitten, että eihän tuo pidä paikkaa, sitä eikä kukaan ilman poroa hyppää ja näinhän sinne sitten kävi selville ja katseltiin tuolta. Mistä sitä on katseltu? Katseltiin sieltä Sinterketistä sitä, että siellä oli semmonen Baumgartneri Felixi hyppää roikassut sieltä ratosfääristä ja vasta oli aivan semmonen pikkunen koltiainen se samalla lailla tuossa reenasi niin minäkin tuolilta hyppäämistä ja nyt se jo hyppää tuota ratosfääristä, niin Vertteli Tonttu ajatteli, että minäkin tässä pikkusen reenailen ja hyppään sitten jouluna poronkyyvistä ja otan semmosen fronttiseiska kräppiä ollia ja hyppään sitten takaisin reenkyyntiin, saa nähdä miten onnistuu, mutta sen verran sitten unelmien toteuttamisesta, että se on tärkeää, että niitä unelmia tavoitellaan ja että on jotakin minne tähdätä, niin nyt onkin semmonen juttu, että joulupukki näyttää jo sieltä kohta heräilevän, niin Vertteli Tontun täytyy tuo avaruuspuku mennä tuosta laittaa kuntoon. Otapa peiliksi vähän aikaa sitten Tonttuakin seuraavat.